sitten rikoslakiin mahdollisimman pian. Edustaja Laakso. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Tässä on vähän sama homma kuin edellisessä jutussakin, että tuntuu uudesta edustajasta vähän hullulta, että tällaisen asian kanssa joudutaan vielä painimaan. Kuitenkin Norjakin on esimerkiksi 17 vuotta sitten tämän lain jo lyönyt voimaa, ettei tällaisia pakkoavioliittoja voida tehdä. Jopa suhteellisen liberaalinen näissä asioissa oleva Ruotsikin 6 vuotta sitten. Niin mä ihmettelen sitä, että me nyt edelleen väännetään tätä asiaa täällä. Ja tietysti nyt tuli hyvin esille se, että hallitus, ainakin hallituspuolueen edustaja, lupasi, että tämä tulisi maaliin tämän hallituskauden aikana. Toivon mukaan siihen pystytään luottamaan, ja on se kyllä minun mielestä jo aikakin. Edustaja Kettunen. Niin, arvoisa